Hyvät herrat, en aio väsyttää teitä enkä varsinkaan itseäni niillä lukemattomilla syillä, jotka tekevät elämisen tässä kaupungissa täysin mahdottomaksi. Elokuvamaahantuonnin kuihtuminen ja festivaalisuosikkien puute. Puhumattakaan kesän aivottoman supersankarihötön lähestyvästä uhasta. Tässä kaupungissa on enemmän Netflix-tunnuksia kuin missään muualla maailmassa. Olemme kaikki kuulleet lapsena vanhempiemme puhuvan Espoosta, tuosta luvatusta kaupungista, joka on kuuluisa tasaisista, leveistä kaduistaan ja raikkaista elokuvajuhlistaan. Juuri sinne me lähdemme tänä iltana. Ole hyvä, Frank. Kiitos, Frank. Koska olemme tunnetusti varattomia, olen järjestänyt kuljetuksen kaupungin äärimmäiseen keskustaan, josta jokainen jatkaa matkaansa eteenpäin omin avuin. Tarvitsette vain kulkuneuvon. Minulla on ratkaisu. Otetaan metroa.